mikä se parempaa kuin lähtee leville ja laukkuu täällä keskustan tuosta päästä toiseen päähän. Ei siinä. Pääseeks leville? Lähdetään katsoa minkälainen reissu tulee. Lähdetään asemalle. No niin, vihdoin ollaan levillä. Kämppään päästä tästä. Niin laitetaan vähän ovenkin. 16 tuntia matkustusta. Tää on ihan pirun pimeetä. Sitten laitetaan tossa valoa päällä. 16 tuntia kevyttä matkustusta. Ei siinä. Hyvä reissu oli. Nyt on vähän poikki, mutta ei se hidasta mennä, kun tästä on kamat ylös ja voidaan vähän vaatattaa. Lähdetään vinkkariin, vetää burgeri. Saa vähän virtaa, kun saa vähän ruokakin tähän kehoon. Frendi tulee huomenna tänne. Päästä näkee MP:kin sitten videolla. Muistatte varmaan MP oli meidän Uno-pelien mestari, niin se tulee sekin näyttämään hyvät tarjoulut tää yhden kanssa. Sitten voi ottaa täältä yhden Red Bullin, niin saa vähän virtaa. Lähdetään niin mä lähden purkaa kamoja. Mä vaatteet vähän täältä saa niin nopeasti päästä tuohon noin, niin palaillaan vähän myöhemmin. Jes, no niin, nyt ollaan ekas kunnon levipäivässä. Eilen oli tavallaan, kun tulin eilen, mutta eilen oli niin koomasta. Ihan mahtava keli. Lähden vähän tässä kävelemään ja oottelen, että mun frendi tulee tänne näin. Se on noin tunnin sisään täällä. Niin, västä näkee sitten MP lähtee messiin. Ja lähdetään varmaan tonne mäkeen tänään. Vaikka tänään mennään sinne aika pitkälti heti. Ja katsotaan mitä sitten ilta tuo tullessaan, mut joo. Niin nyt mä lähden käymään tossa K-kaupassa vaan. Vähän kiertelen tälleen outoa reittiä, mitä ei normaalisti ole kävelty. Mä oon niin monta kertaa ollut täällä levillä. Hauska vähän lähteä käppäilemään. Nyt kun kerrankin on tässä yksikseen mökillä, niin pitäis tehdä joku kämpäisittely. Mökin esittelyvideo. Ei oo siis meidän mökki, mutta saadaan olla täällä tavaton. No, on tällaista pitkä eteinen. Tosi pitkä. Sitten mitä täältä löytyy. Tää on ihan vaan suihku ja sit tuolla sauna. Kiva pikku sauna. Pystyy vähän saunomaan. Näkyy vähän mun kättäkin näkään kamerassa. Hyvin menee kuvaus. Katsotaan mitä muut täältä löytyy. Täällä on sitten ihan vaan vessa. Ihan vaan tämmönen perusvessa. Hello. Tässä meillä on tämmönen hyvä keittiö. Siinä pystyy kaikkea kokkailemaan ja tälleen näin. Sitten täältä löytyy tämmönen yhteinen, tossa niinku ruokapöytä ja olohuonetta ja sitten on vähän telkkari ja sitten tuolla on yksi makuuhuone. Sen kun mun porukat, niin ei siitä sen eteenpäin. Ja mutta aika hyvällä paikalla tää meidän kämppä, nimittäin Zero-pointti on tossa edessä niinku suoraan tossa. Ja tuolla on niinku rinteet. Tästä pääsee vaan kävelemään ja vinkkarihan on siis tossa. No että bilettämäänkin pääsee ja ihku sitten löytyy niinku toiset puolet tosta. Kaikkialle pääsee. Sitten täällä on vielä tämmönen yläkerta. Tämmönen kiva pikku parvi. Missä mä ja mun kaveri sitten nukutaan. Tämmönen kiva parvi. Vähän nyt sotkunen, mutta tämmönen kämppä meillä on täällä tällä kertaa. Tai no, tässä me ollaan itse asiassa oikein melkein aina. Kiva, että saadaan olla tässä. Tosi kiitollisia siitä. Hei, mulla on uudet lasit. Faija oli hommannut mulle tämmöset uudet lasit. Näitä päästään tänään kokeilemaan. Siellä on tähän sikava keli vielä tämmöisellä peililaseilla. Ja sit tossa on vähän uutta pukua. Mä itselleni löytänyt mistään anorakkia. Mä olisin halunnut semmosen pullover anorakin, mutta nyt ei löytynyt semmoista, mutta ei se mitään. Ensi kaudeksi sitten, tai no, katsotaan, jos mä oon ensi kauden täällä, kun mä oon tuolla Kanadassa, niin voi olla, että menee ensi kausi vähän ohi, mutta katsotaan nyt sitä vielä. Aikamoinen keli meillä. Oh, nättiä. Kyllä tää tästä lähtee. Sitten seuraavaksi lähdetään vähän laskemaan. Jos me mentäis tosta Kumparekohdasta, niin me ei nähtäis huomista enää. Ei. Tuossa on siis tehty semmonen Kumparemäki. Pitäisikö se olla tavoitteena? Ei, se ei oo tavoitteena, ei oo. Lähdetään tunturiin päin. Tälleen ekalla laskulla. Eka laskua vedetään Kumparetaan, vaan sanoo, että MP vetää tosta voltin, niin näette sen sitten myöhemmin videolla. Niin se on hyvä. Ei oo sitten tahallinen. Se ei oo tahallinen, mutta se tapahtuu kuitenkin. Mä lähdetään nyt laskemaan, mulla jäätyy käsi tossa vähän. Niin, katsellaan myöhemmin. Ja ei sitä päästy kun kondolihissille asti, niin aika juotava. Joo, ei tätä muuten kehtaa jonottaa. Jep. Niin kuin mä sanoin, se on urheilussa kuin urheilussa, niin juomatauko on tärkeä. Muistakaa juoda. MP, mihin me lähdetään?
Ryyppäämään. Häh? Eikö syömään? Syömään mennään. Sit mennään ryyppään. Joo. Ja eikö se oo melkein sama asia? No on se meille varmaan sama asia, kun saatiin tämmönen kortindeurus, niin on vähän niinku käyttäis tossa. MP halusi ottaa viinipulloa itellensä. Se on viinimiehiä, niin sen takia niin otetaan sulle viinipullo iteksesi. Joo. Sä voit sitten sen juoda yksiksi. Passe. Me lähdetään nyt Hulluporoon syömään, katsotaan otaks sä jotain klipindeerusta sitten, että minkälaiset safkat meillä on siellä. Koska ei voi tietää, jos on aika hyvät ruuat. Luultavasti on hyvä porokeristä. Poroa kun ollaan Lapissa. Nyt kävi legendaarista, eli tuli ruokapöytään, ei muista ottaa kuvaa. Tai kuva on, niin mä voin laittaa sitä screenille, mutta niin, MP, mikä fiilis tosta? Aivan uskomaton. Siis aivan täydellinen safka. Ei mitään muuta sanotaan. Siis mä sanoin, mä hypetin tätä. Aivan pois. Siis ämmillä, levillä, poronkäristys. Ei oo mitään parempaa. Siis oikeesti, tää on niin uskomaton safka. Te ette vaan tiedä. Me jäädään nyt vähän keskustelemaan, että kuinka hyvää tää oli ja vähän muitakin juttuja. Niitä ei tuu kameralle. Niitä ei tuu kameralle. Sä et mulle kertonut näistä. Pitäis vissiin mäkeen lähteä. Mitä sä? Tiikalla 2 laskua, 1 pissa. Mut meillä on Kalve mukana. No tuolla on vinkkari. No niin, eli ei hätää. Vähän kelinäkki, jos tässä näkyy, niin vähän ikävän näköinen. Pitää tehdä tuohon hieno zoomi tehty sisään. Leikkauspöydällä semmonen zoomi. Semmonen pitää tehdä. Editorial note. Kyllä, editorille note. Ihan niinku mulla olisi joku oma editori. MP editoi mun videosta tästä lähtien. Ei no, mitä vittu. Mä en maksais sille. Se tekee se ihan muuten vaan. Se on kiva, että tekee muuten vaan, kato. Mihin sä menet? Mihin se meni? Me lähdetään nyt mäkeä. Koska tästä tulee kuuma. Mulla on nyt jo kuuma, kun mä oon ottanut tätä ja ikuisuudelta. No ai. Mulla on nyt jo kuuma. Eilen oli kyllä kuuma ilta. No kaikkea noille kerran. Älä kerro kaikkea. Älä tiedä, mutta mä isken silmään täällä alla. Ei se osaa iskeä silmään, niin ei se on mahdollista. No se yritti. No lähdetään mäkeä katella. Oi. Meni nyt vähän laskut silleen, että laskettiin 2 mäkeä ja 2 juotavaa. No mut se on ihan hyvä. Ei se silleen haittaa. Kyllä lonkero kelpaa. Kyllä, mutta alkuperäinen suunnitelma meni vähän päin vittua, mutta ei se kyllä meitä varmaan haittaa. Ei se silleen haittaa, että levillä levin tavalla. Näin, mutta muistakaa lapset, olkaa varovaisen rinteessä. Joo, ei kannata. Kattokaa miten hienosti meidän sukset on tossa. Ne ei mahu noihin normikoille, pitää laittaa lautaboksiin, niin ne on tolleen vähän vinossa. Nyt on kaikki ihan vinossa. Home of Guatra. Audi voi sponssaa meitä. Kyllä, voisi ottaa vähän Audin, kiitos. Ei mitään, jatsi jatkuu. Semmoinen laskettelureissu. On muuten vähän autoa mennä yli mun monoja täällä portailla. Varmaan. Vinkkari, se oli semmoset kierreportaat alas, mentiin niitä monoilla. Niin voin sanoa, että sit kun sieltä tuli vastaan joku, niin oli vähän silleen, että pitäisikö vaan ton antaa tulla ekaan. Ei ollut vinkkari. Vinkkari, siis tuikku, sori. Tää aikaisemmin annoit mulle runtua siitä, Niin, sanoin väärin. tulee lampaita kyllä tästä. Tulee takaisin. Jep, tulee lampaita tästä, ei voi mitään. Seuraavaksi vähän ruokaa ja sitten vinkkari. Kyllä tehdään 1 patonki, 1 subi kyllä tekee ihan hyvää. Saakeli. Täällä oli vähän tämmönen huono laskettelukeli tänään. Ei ollut mikään maailman parhaan. Ei kyllä, vähän lunta tulee liian paljon. Joo. Se ei mennyt lasista lummeen, kun ei oo niin Niin lämmintä. Tää ei oo semmoista loskaa kuitenkaan, tää on vaan tämmöstä lumisadetta. Niin lähdetään hakemaan subista vähän ruokaa. Ja sitten MPkin jaksaa loppuilla, et se ei simaada heti. Hei, mitä Mä mitään, no niin, ei mitään sanoa. Mennään tonne hakemaan ruokaa. Tää on semmonen juttu, että tuli vähän, jäi nämä kuvaukset kun vähän puhelin kastui, mutta MPkin on uudessa iskussa tänään eikä oo. No, en ihan vielä, mutta pari jonaasta on taskussa, niin niitten jälkeenkin sun puolesta. Niitten jälkeen. Tässä pitäis ideana vissiin lähteä mäkeen. Niin se vissiin ois. Vissiin mäkeen. Joo, me meni vähän eilen ilta tossa vähän paranneltiin oloa ja katsottiin kun Aleksi B voitti CS2 majorit ja siinähän se meni sitten ihan nätisti se ilta. Nyt onneksi keli näyttää tosi hyvältä täällä. Lähdetään vähän rinteeseen ananasten kerään ja katsotaan mitä se tuo tullessaan. Otetaan lisää videoa sitten sieltä. Yes, box.
vähän nättikeli. On kyllä se siitä penssit, että on niinku kaikki löytyy. Kaikki löytyy, vaan mitä ämpää, nyt kyllä naattiin. Naattiin. Aamulla ei naattinut. Aamulla oli vähän rapeampi olo, mutta ei se minua haittaa. Ei se minua haittaa. Oli hauskaa kuitenkin eilen. Nyt meillä on täällä ihan huikeat setit. Meillä on vaikka mitä. Meillä on vähän leipäjuustoa, vähän lohileipää, juotavaa riittää vaikka muille jakaa. Tästä tulee ihan hyvä päivä. Tämmönen pikku aamupiknikki tähän näin. Tää on niinku tämmönen hyvä brunssi. Vähän niinku. Miten se nyt ottaa alkukin. Tämmönen kiva viskipassakin saatiin aikaiseksi eilen. Kenelle sä soitit? Ei mitään. Tästä on saunaa nopeasti päällä. Aika hyvät asteet, jos lähtee saunomaan. Jos joku ihmettelee, miksi meidän rinnehommat kesti niin vähän aikaa, niin siellä oli aika kova tuuli. Hello. Siellä on aika kova tuuli. Ja tuo kaveri loukkas polven. Roope vaan valehtelee, ei sillä mitään tuulen. Me ajateltiin, että tehdään nyt jotakin, missä me ollaan niinku hyviä. Eli alettiin juomaan. Emme oikein tuossa laskea. Ei alettu. No, vähän flomasin siellä. Tietenkin siis vika-lasku aina, pakko flomata. Aina vika-lasku. Nyt on vähän pakko puuduttaa sitä folovää tänne. Se on hyvä katsoa, että meillä on lääkitystä täällä. Että meillä on tää blankkia, sitä on nyt aika paljon. Niin blankkia juodaan nyt tällä hetkellä, että sauna oli lämmin. Pitäis lähteä saunomaan. Ai että. Mutta siis se on oikeesti lääkärin määräs mulle vähän lepoa ja plankkia. Ja no saunakin kuului siihen asiaan, että kyllä sitten mennään lääkärin määräyksen mukaan. Niin onneksi mä oon jossain parempi, kun mä hävisin Smart 10 2 kertaa. Mä en sentään kaatunut kertaakaan, että mä oon siinä parempi. No niin. Siitä mä oon ylpeä siitä. Ai. Me lähdetään nyt saunomaan, niin kattellaan. Sieltä tulee vähän valosaa ilmaa. Aurinkoiset Turussa ollaan. Ei sen kummempaa. Oli tosi hyvä reissu. Pääsi tapaamaan mahtavia tyyppejä. Siellä oli tosi aika hauskaa. Miikan kanssa ja vietettiin just aikaa. Vähän tuli ehkä ja juotuu ehkä jonkin verran. En myönnä mitään. Mutta nyt alkaa arki taas. Hyviä uutisia tulos lähiaikoina. Voi olla, että nämä maisemat tulee vähän muuttuu jossain kohtaa tässä. Mutta joo, oli tosi kiva reissu Levillä. Levillä on aina hauskaa. Käykää Levillä, jos teille tulee mahdollisuus siihen. Muistakaa tilata kanavaa ja laittaa tosta kello päälle, niin saatte ilmoituksia minulle, että videot tulee. Muistakaa tykätä ja kommentoida, niin meikäläinen lukee niitä kommentteja. Jos tulee jotain ehdotuksia, niin hetkää ihmeessä sinne. Käykää myös ottaa mun somet haltuun, eli TikTok ja IG löytyy tosta alhaalta ja sitä kautta mun snappikin löytyy. Me nähdään seuraavassa videossa. Ciao moro!